Nyt pelataan vähän Crashalia ja nyt vähän matseja sille. Mä olisin joku chesti just, joku mä en muista. Mä vähän dekkiä täältä. Mä otan mun kaverin dekkiä, jos mä voin. Kaverin dekki. Pitäisikö? No testataan. Nyt vaan tunnetaan jotain. Silleen enää. Tonnilla. Vähän tämmöstä. Ja silleen. Nyt vedetään matsi. Ja ette tiedä, että mä oon täällä tyylisessä areenalla. Tolleen vähän dekkivaihtoa. Noin. Royal Giantia. Silleen Goblin Barrel. Miksei tässä oo säppiä tästä dekistä? Täällä on kaikkea muut kuin säppiä. Kaikkea roskaa. Tää ei oo roskaa tää. Ding. Joo, nyt ne alkoi pamauttaa siihen, kun mä saan niistä eliksiirit. Kannattaa olla Elixir Collector joskus tekeis. Kun niinku, mikä se oli teki. Mä laitan nyt Electro Barbarsit sinne. Ja se laittaa karmiin silleen. Hups. Noin. Pitäis vetää sieltä. Noin. Nyt. En mä jaksa. Mä en jaksa laittaa mitään. Noin. Bowler! Voi, mä haluan bowlerin oikeesti. Bowler on niin hyvä. Kaikki mitä mä pelaan on bowler. Joo, että tiedätte, mä oon paras mun kläänissä. Tää oli mun kaveri, mikä teki tän klääniin ja sille barbarsit. Noin. Keviä. Jes. Nyt se jäi ansaan. Varsut. Joo, sanon nyt barskaalees. Okei, toi ottaa vitsisti damagea. 10 sekalia tai 200. Mä luulen, että mä hävyisin tän matsin. Mutta se haittaa vitsisti mitään. Niin, mutta mä häviän tässä areenalla nyt. Oho, aika vitsisti tipun ehkä. Ei onks niin. Paras. Mä vaihan tämmöstä taustaa tähän. Mä vaihan. Tommoseks. Noin. Ja battle. Tää dekki on hyvä. Tässä on battleissa. Nää battlet on ihan ok battle. Royal. Silleen nyt joku tulee yläkertaan. Joo, ne on omassa huoneessa. GV. Valkkiorista valkkyri. Nyt mä voin heittää vähän kiviä. Electro Wizard. Mulla on huoneessa.
No kuitenkin mun isovella on elektrovisaari. Elektrovisaari. Elektrovisaari on hyvä. Mun kaveri kerran, kun se petti sen chestistä. Se saisi olla vaan elektrovisaari. Ei muuta kuin elektri. Siis 3 elektroa. Se ei tykkännyt, niin se poisti deklaraalin siitä. Et se ei tarvitse enää katsoa sitä legendiä. Se oli niin nuubi sen mielestä. Se ei oikeasti yhtään nuubi legendi. Se on silleen, että tosi hyvä legendi. Mä laitan, se laittoi tommosta ruskaa. Mulla noin vähän damage. Mä luulen, että se voitan. Ehkä se voittaa. Ton takia se. Mä rekitaan tänne. Rekki. Mä rekkasin sen. Mä rekkasin sen. Joo, oli rekki. Häviö taas Glandhurstille. Tupakkaa ja siellä alhaalla pankaa ylös peukkuja ja silleen. Ja mä katon yhden asian. Onko se vaihtanut nyt dekki taas? Joo, mun pitäisi säästää vähän. Näitä, mä voin tuunaa näitä tyyppejä. Ja nyt heippa!